Helsingin yliopistossa yllätti tämmöinen joustavuus ja moderni tekemisen malli, mikä täällä käytössä on. Ja näitä asioita kehitetään yhdessä, eli porukassa pääsee pallottelemaan ideoita ja miettimään semmoista hyvää ratkaisua, johon sitten yhdessä järjen ja asiantuntemuksen perusteella päätetään, ennen kuin lähdetään mitään toteuttamaan varsinaisesti. Ja sitten palkkaus on kyllä ihan vertailukelpoinen muihinkin organisaatioihin nähden. Yliopistolla tekeminen on paljon pitkäjänteisempää kuin sanotaan konsulttitoimeksiannossa. Eli katsotaan pidemmälle tulevaisuuteen, mietitään kestäviä ratkaisuja paljon laajemmassa mittakaavassa kuin tällainen yksittäinen toimeksianto konsulttipuolella mahdollisesti olisi.